täältä pellolta se sitten lähtee ruisleivän tarina. Tervetuloa mukaan. Rukiita on monenlaisia, mutta syyskylvöiset rukiit on oikeastaan niitä ainoita merkittäviä rukiita. Näistä on olemassa jalostettuja lajikkeita sekä kymmenittäin erilaisia maatiaiskantoja. Kaikki nämä kuitenkin tähtäävät siihen yhteen ja samaan asiaan, ruisleipään. Ruisleipään, joka on olennainen osa suomalaista sielunmaisemaa. Tämä tässä vieressäni on luomuviljeltyä maatiaisruista. Ikivanhaa, varmakasvuista. Viime vuoden syyskuussa kylvettyä, nyt tänä vuonna heinä-elokuun vaihteessa todennäköisesti sadonkorjuukypsä. Sadonkorjuu itsessään on ollut entisaikoina erittäin työteliäs vaihe. Nykypäivänähän se hoituu leikkuupuimurilla. Tällainen vilja ennen vanhaan leikattiin sirpillä tai viikatteella, sidottiin lyhteiksi, koottiin kuhilaiksi. Sitten lyhteet siirrettiin kuhilailta riiheen, jossa lopullinen kuivatus tapahtui. Riihtä lämmitettiin. Se oli ikään kuin savusauna, johon tuli savua sisään. Ja sitten kun lopullinen kuivatus oli tapahtunut, sen jälkeen lyhteet avattiin, laitettiin riihen lattialle, jossa jyvät irrotettiin varstoilla hakkaamalla. Oljet pistettiin pois ja akanaseos puhdistettiin ilmavirralla. Ja sen jälkeen meillä oli käytettävissä puhtaita savunhajuisia, savunmakuisia jyviä. Ja periaatteessa viljelijän osuus loppui sitten tähän ja sitten siirryttiin jauhatusvaiheeseen. Naapuri vanhaisäntä on tullut, hän on jo terottanut sirpin ja viikatteen valmiiksi. Ai että tuntuukin terävältä. Menikö kauan aikaa? Ei kovin kauan. Viilalla ja hiemakivellä Joo. ne onnistuu. Siinä on nyt tätä meidän ruista sitten. Katsotaan, eikö täällä ole aika valmista jo? Vaikuttaa ainakin päältä päin. Otetaan tuosta oikein vähän maistiaisia. Kyllä siellä jotain jyviä kouran pohjaan jää. Noin. Miltä se tuntuu? Ei ole ihan kova vielä. Ei ole. Täytyy olla vielä muutama päivä. Sanoisin, että lauantaina niin silloin on sellainen hyvä hetki. Se on paljon mahdollista. Joo. Hiukan pehmyttä on. On. Ei ole vielä ihan paikallaan. Mutta voisin tuosta nyt kokeilla noita työkaluja vähän kokeilla. Meillähän on nyt tässä nämä kaikki tarvittavat työkalut. Sirppi, viikate. Nämä on vaihtoehtoisia jommalla kummalla. Ennen vanhaa leikattiin pelkästään sirpillä. Se oli yleensä jopa naisten hommaa, koska naiset on vahvaselkäisempiä kuin miehet. Ai että, on terävä. Onkohan naapurissa paremmat hiomakivet kuin meillä? En usko. Tehdäänpä se lyhde nyt sitten. Tuosta otetaan tällainen pikkunen määrä näin. Sitten laitetaan se täältä alta. Tällä lailla. Käännetään tähän tiukkaan kerran ympäri. Ja sitten pujotetaan noin tuosta tonne noin. Kun sitä viedään riiheen kuivumaan ja savustumaan, niin sen jälkeen kun se otetaan sieltä riihenorisilta pois ja viedään puimapaikalle, niin tää lähtee helposti auki. Just kun tosta sen kun nykäsee, sen jälkeen puintipaikalle riihen lattialle, jyväpuolet vastakkain ja sitten varstat käteen ja hikivirtaan. Kyllä. Mitä loppuroskia jää, niin myllykoneisto, tommonenäinen mylläri putsaa ne sitten loput. Näin on. No. Sitten jos ajatellaan, että tämä sama homma tehtäisiin viikatteen kanssa. Tämä on sellainen helppo ja yksinkertainen. Tämä osoittaa vaan ennisaikaisen maailman
tavallaan helppoutta, mutta myös sellaista työn täyteisyyttä. Kyllä. Tai se, että sitä on Niin, vaatinut työtä työtä. siinä. Tämä on helpposyys. Ei tarvita mitään muuta kuin se sirppi ja 2 kättä ja vahvat selät. Joo, näin on. Mutta sitten jos me otetaan viikate käyttöön, tämä on nopeampi tapa. Hyvässä terässä on viikatekin. Tämä menee tällä lailla nopeammin, mutta siinä on nyt jo melkein saman verran kuin Suunnilleen. sirpillä niitettynäkin, mutta siinä on nyt vaan se ongelma, ne päät ei ole kohdakkain. Sitä varten meillä on tällainen harava. Ja tällä saadaan sitten tehtyä tää hakattua nämä päät tasan. Kyllä, se on siinä. Se on siinä. Ja sama juttu jälleen. Tuosta tänä vuonna harvinaisen pitkää 2 metriä. On. Ollut kostea kevät niin. Tämä täältä alta. Vedetään tiukalle, käännetään kerran ja tungetaan tuolta toi pää tuonne. Ja siinä vaiheessa, kun näitä lyhteitä on 14, Suunnilleen, 16, joo. riippuen vähän sen eri alueilla Suomessa on tehty vähän eri kokoisia. Mutta että se 14 on kuitenkin sellainen hyvä, niin niistä pystytään kasaamaan sitten se kuhilas. Ja se on nyt sitten, sehän on tavallaan sellaista vielä viljan esikuivattamista. Se on jonkun aikaa siinä. Ja kun kuhilaaseen tekee sellaisen niin sanotun hatun päälle, niin pienet sateetkaan ei haittaa, koska se valuu sitten niitä sivuja pitkiä. Jyvät on siellä hatun alla ikään kuin suojassa. Se hattu tehdään yhdestä lyhteestä taivuttamalla. Sen jälkeen sitten, koska tämä on aika aikaa viepä juttu, tämä leikkuuhomma, niin sittenhän siinä, kun ne on siellä kuhilailla, niin silloin meillä ei ole oikeastaan enää mitään kiirettä sen tekemisen kanssa. Pienet sateet ei haittaa ja sitten sen jälkeen, kun kaikki on niitetty ja kun riihessä on tilaa, niin sen jälkeen ne voidaan viedä sitten sinne riiheen taas sellaisella paremmalla ajalla. Mutta jos nyt on sellainen asia, että esimerkiksi sade uhkaa, on kiire niittää, niin niitetään. Eikä lähdetä kuljettelemaan näitä yhtään mihinkään, vaan annetaan olla siinä pellolla kuhilailla. Ei tapahdu mitään vahinkoa. Tämä on se vanhanaikainen systeemi. Tämän avulla on syöty suomalaisissa pöydissä ruista satoja vuosia. Joutsenkosken mylly mainitaan jo 1800-luvun alkupuolella, jolloin se oli merkitty isojaon karttoihin. 1860-luvulla kyläläiset rakensivat koskeen uuden niin sanotun härkin, eli jalkamyllyn. Jauhotustoiminta loppui 1800-luvun lopulla, jolloin patruuna Anton Mäkelä osti myllyn ja aloitti Kosken voimaa käyttäen sahaustoiminnan. Puutavaran kuljetus teiden huonokuntoisuuden vuoksi tuotti ongelmia. Tästä syystä Mäkelä myi sahan Tirva-yhtiön Akseli Berille, joka perusti paikalle Nokimyllyn eli Kimrööki-tehtaan. Nokimyllyssä jauhettiin sysimiiluissa valmistetuista hiilistä nokijauhoa. Nokijauho eli Kimrööki oli ruudin raaka-aine. Ruutia tarvittiin ammuksiin Venäjän ja Japanin välisessä sodassa. Alkuperäinen Nokimylly paloi 1913. Tirva-yhtiö rakennutti uuden nykyaikaisen myllyn. Mylly jatkoi toimintaansa Nokimyllynä vuoteen 1928. Vähitellen sodat loppuivat ja sen myötä Nokimyllyn toiminta. Yrittäjä Eino Väkevä osti myllyn ja muutti sen sahaustoimintaan sopivaksi. Koivulautaa sahattiin muun muassa Singerin ompelukonetehtaille. Sota-aika lopetti sahaustoiminnan. Rauhan tultua Eino Väkevä hankki viljamyllyn, pärehöylän ja tasavirtageneraattorin. Kylä sai jauhojen lisäksi oman Kosken tuottamaa sähköä. Koski tuottaa edelleen jonkin verran sähköä ja viljamyllyn toiminta jatkuu. Missä mylläri? Tuonut eleskat jo paikalle. Missä se? Jaa, se on patoaltaalla kalastamassa varmaan. No päivää isäntä takaa. Huomenta. Kävit täällä viime kesänäkin. Joo, kävin. Nyt olikin
sateinen alkukesä. Oli huono kesä siinä mielessä. Miten on mylly toiminnassa kuitenkin? On se toiminnassa. Kasvoista päätellen on. Huomenna jauhan teille hyvät puuroviljat. Olisi uutisruista. Ei nyt paljon ole 3 pussia, mutta että päästäisiin vähän leivänmakuun ja uutispuuron makuun. Tuokaa ne tänne No juu. taakse. Otetaan tuosta teleskat ja kylläpäs kitisee tuo teleskan pyöräkin pahasti. Kelpuuttaako mylläri tällaisen? Laitetaan se tuohon. No niin. Miltä se näyttää? Päältäpäin hyvän näköistä. Maatiaisruista. Haluatko maistaa? No minä olen tätä niin paljon maistellut eläissäni, että mahtaako siihen nyt olla enää... On tää suun mukasta. Joo, se on hyvä. No, tehdään teidän Tehdään sellaista... puurojauhoja. Juu, tehdään sellaista puolikarkeaa kuitenkin. Joo, Ei mitään, joo. Ja kyllä mylläri tietää vanhalla kokemuksella. Olen tekemässä hapanleivätaikinan juurta. Edellispäivänä laitan puisen taikinapytyn likoamaan sen takia, että siellä oleva vanhan taikinan hapan tulee tähän uuteen juureen mukaan. Ja sitten seuraavana päivänä semmoiseen kädenlämpöiseen veteen teen semmoisen sopivan puuron ja vellin seoksen, joka sitten jätetään happanemaan. Hiivaa en laita koskaan tähän juureen. Tämä on nyt jotain semmoista 37 asteista tämä vesi ja nyt tämä juuri on tässä tulossa ja nyt olisin sitä mieltä, että tämä on kohtalaisen hyvä. Ei ole niin sakea kuin puuro ja vähän sakeampaa kuin velli. Ja sen jälkeen lämpimään paikkaan, jossa se sitten happanee ainakin 1 yön yli, mutta se riippuu siitä paikasta, että mikä se on. Sitä täytyy käydä etusormella maistamassa, että milloin on sopiva happamuus. Nyt sormella kokeilen, että onko taikina riittävän hapanta. On. Ja sen jälkeen siihen lisätään suola. Ennen sanottiin, että litralle taikinaa täytyisi lisätä 1 ruokalusikka, mutta kun nykyisin ei käytetä suolaa, niin pannaan, että puoli ruokalusikkaa suolaa, niin tässä nyt on joku 3-4 litraa, niin me laitan tähän määrään 3 ruokalusikallista suolaa ja sitten käytän hiivaa tässä vaiheessa pienen puolikkaan 50 gramman hiivapalasta. Ja sen jälkeen alkaa alustaminen. Tuntuu ihan hyvän tuntuiselta tää taikina. Jauhot on olleet hyviä. Sakoavat hyvin. Nyt alkaa taikina saostua jo vähän ihan oikean tuntuiseksi. Sinne ei saa jäädä minkäänlaista jauhomöykkyä. Sinne tahtoo, jos huonosti alustaa, niin sinne jää semmosia pieniä pesiä ja ne ei ole ollenkaan hyvän leivän merkkejä. Nyt alkaa kiinteytyä, vielä tarvii jauhoa. Ennen on ollut taikinapytyt huomattavasti suurempia. Silloin oli ainoastaan ruisleipä. Jouduttiin suuressa perheessä joka viikko leipomaan ja piti olla suuri pytty. Nämä pytyt on nyt pienentyneet. Helpompaahan tämä on pienessä pytyssä alustaa kuin suuremmassa. Aika hyvän tuntusta tämä ja toivottavasti se nyt on hyvin alustettu, ettei sieltä niitä jauhomöykkyjä liikaa tulisi tai ei saisi tulla yhtään. Noin. Sitten silitetään tällaiseksi kauniiksi tämä taikinan päällinen. Noin. Reunat
puhtaaksi, että tämmöiseksi tasaiseksi ja sitten siihen vielä on, joka kerran tehdään aina taikinan risti. Sillä taikina siunataan, se on nyt siinä sitten. Joo, tää on nyt just passeli. Kun ulkona tuulee, niin se jäähtyy aika nopeasti. Noin. Sitten on tämmönen mäntynen uuniluuta, jolla puhistetaan täältä uunista kaikki nämä ylimääräiset vielä mitä tänne on jäänyt. Tää on sepällä tehty tähän varten semmonen oikein uuniluudan pidike ja pellit kiinni. Taikina on nyt otettu pytystä pois tähän pöydälle ja nyt sitä sitten ruvetaan pyörittelemään. Siitä tehdään nyt sitten niitä leipiä. Ja tämmönen on leipä ja se pannaan tuohon nousemaan. Jos siihen jää näitä tämmöisiä rakosia, niin niitä sanotaan suutarin suiksi ja niitä ei saisi olla leivässä. Ne ei kuulu siihen. Sinne vaan nousemaan vähäksi aikaa. Näyttää, että aika hyvin nousevaa taikinaa on. Leivät lähtee uuniin. Ensimmäiset leivät on tässä nyt jo. Siinä on nyt 5 valmiina. No, isäntä voisi tulla sitten maistamaan. Kylläpä se on hyvää leipää. Otatko kaljaa, kotikaljaa vai piimää? Voin ottaa kaljaa, kun sulla on. Ole hyvä. Taisi tulla ihan suun mukasta. Hyvä on.